Suomessa öljyvahinkojen torjunta on viranomaistehtävä. Se tarkoittaa sitä, että öljyvahingot on torjuttava. Ja se tarkoittaa myös käytännössä sitä, että silloinkin, kun ei ole keinoja eikä kykyjä vielä olemassa kaupassa, jolla se voi tapahtua, niin niitä on yksinkertaisesti itse yritettävä jopa kehittää. Se on Suomessa myöskin moniviranomaistehtävä, eli Suomen ympäristökeskuksen lisäksi, jolle kuuluu öljyvahinkojen torjunnan yleinen kehittäminen ja johtaminen, pelastuslaitokset omilla alueillaan ja sitten virka-apuviranomaiset, merivoimat, rajavartiolaitos auttavat meitä tämän tehtävän hoitamisessa. Merivoimien toimintaympäristö on Itämeri. Ja henkilöstön paikallistuntemus ja osaaminen on tällä toiminta-alueella erittäin hyvä. Päätehtävämme suorittamiseksi hankitun suorituskyvyn hyödyntäminen kaikkien viranomaisten tukemiseen on luontevaa ja samalla myös kustannustehokasta. Yhteistyö on tilannekuvan välittämistä, ylläpitämistä ja erilaiset harjoitukset niin kansallisesti kuin kansainvälisestikin. Monitoimialus Louhen suorituskyky tehokkaana ja toimivana aluksena perustuu öljyntorjunta-aluksilta Hylje ja Halli saatuihin kokemuksiin. Yli 30 vuoden kokemus öljyntorjunnasta on hyödynnetty ja toiminnallisuudet on nyt rakennettu Louhelle. Näitä ovat muun muassa kerätyöljyn lastikapasiteetti, uudet tehokkaat kerulaitteet talviolosuhteisiin ja kovaan merenkäyntiin, hinauskyky ja palosammutuskyky.